No, täällä oli niin iso kala päässä, että vapaakin meni rikki. Mitä sieltä nousee? Oi, kauhe. Hetkinen, toi on joku harvinaisempi lajike. Kalaparvi tuohon kohdalle ja koko ajan sai nostella kalaa, mutta... No, minkälainen homma? No, nyt olisi tarkoitus lähteä pilkille. Pihalla näyttää olevan 14 astetta pakkasta, että voi olla, että näillä varusteilla tulee nopea pilkkikeikka, mutta katsotaan, millä ei käy. Mukana menossa myös oma napatuotanto. Let's go! Helposti. Se on siinä. Sitten vaan pistetään toi katkarapu veteen. Mutta hei. Saint Olaf's Church. Se on semmonen joo. Pyhä Olkun kirkko. Täällä on ainakin jonkun verran näkyy reikiä, että kyllä täällä joku muukin on koittanut saada fisuja ja perimätieto kertoo, että tästä kuulemma pitäisikin niitä tulla, mutta enpä itse ikinä mitään saanut. Muutama hassun sinti. Joo. Sitten otetaan salainen ase pilkkimiseen, eli Tokmannin tämmönen vuosia sitten ostettu valmis setti. Minkä mukana on tullut tämmönen mahtava kullanvärinen pellilätkä. Pistetään siihen vähän toukan tynkää. Oliko se nyt sillä, että noi toukat kuuluu sillä lailla poikittain lyödä? En mä. Tuntuu, että se on ihan sama millainen pistää. Juu, se on ihan sama millainen pistää, kun aina tulee kalaa. Oho. Ei tonne mun pilkkireppu yksi toukka. Rullaa yhtä. Mitäs tässä on syvyyttä? On tässä reilusti yli 2 metriä. Taas tosta vähän.
tyhjät pois. Onneksi nyt tippui vain yksi kärpäsen toukka tuonne reppuun, että siitä ei sitten nyt tuuko yksi kärpänen. No niin. Tuossa yhdyskuntaa sen. Niin. No niin kuin mä viime keväänä vai millään mä kuuntelin, niin ihmettelin, että siinä eteisessä nurkilla ei kuulunut epämääräinen ääni. Oli toukkapurkki unohtunut taskuun ja no siellähän oli kärpäsiä. Joo. Mä en niin ymmärrä, että miten ne on pysynyt niin hengissä, mutta kyllä ne vapautuu sitten ton Just. ilon. Onko täällä jo kuinka paljon tullut kaloja? Ei ainutta. ei ole niinku nypyn nyppyä tullut. Joo. Ei ole kyllä meikäläiselläkään. Ei yhtä ainuttakaan nyppyä. Tää on ihan perustila. Ei siis ero edellisistä pilkkireissuista siinä mielessä. Mutta jos siellä on jotain pro-pilkkijöitä, niin kertokaa, että millainen tämä homma pitäisi toimia. Että jos ei ole nyppyä, niin täytyykö silloin vaihtaa paikkaa vai odottaa? Tässä on 2 vaihtoehtoa. Vai olisiko järkevämpi lähteä kotiin? Tässä on jo tunti oltu samalla reijällä nyppimässä. Eikä yhtä nyppyä ollut. Eihän se vielä mitään ole se tunti. Ei se mitään. Jännätti keliä. Se on tärkeintä. Mutta mä vaihdan nyt reikää. Tää on ainakin tässä kohtaa reikää reijän vieressä, että Tämähän on niinku puun pinta olisi. on meinaan 20 reikää ainakin tässä. Tää on löytynyt. Jos tästä tähän reijältä koittaisi sitten seuraavaksi. Ei tää kaukana tosta kirkolta, että. Mutta tänne on moni toi noin vetänyt jotain pilkkiahkionsa näille huudeille, että jos noihin jälkiin voi uskoa, niin tää voisi olla lähempänä semmonen paikka, missä voisi jotain ehkä tulla. Mistä näistä tietää? Onko sulla mitään juotavaa? No ei kuulukaan olla. Tuli sen verran tuota ajolähtöä, että en mä ehtinyt semmosen mitään touhua. Vedikö sä mitään aamupalaa edes? Veri paparia kauhean lauta. Niin, mä ajattelin, että siellä haisi papari. Papari ja vanha viina. No saattaa siellä vähän semmonenkin haista. Istut jossain tällainen kepässä alaselän jäädä. Joo. Mulla tuntuu olevan kanssa kaikki takit semmosia, että selästä jäätyy. Nyt on siima jäätynyt tohon avantoon kiinni. Ei hemmellä. Niin se jäi sen sohjoon. Se jääty toi saakeli kuvakin tohon. Ei mennyt tulla pois. Ja pilkki jää. Juu. Se on. Katsotaan, onko se. Kuinka paljon se on? No ei se vielä paljon mitään jäätynyt. Tää touhusit siinä hyvän aikaa, kato sen kameran kanssa. Joo. Ja kun ei tässä ole hirveästi tarvinnut noita kaloja nostaa tosta pois, niin tää kerkiää tää pilkkireikä jäätymään. Mutta on täällä hei jäätä ihan hilkuisesti. Oo. Ei ole ihan niin paljon kuin Kilpisjärvellä, mutta on täällä jäätä kuitenkin. On täällä joku 60 senttiä varmaan. Oo. 70. Oho. Kato. En mä tajua. Mitä
Mä sain ensimmäisen saaliin. Nyt tääkin lähti. Jaa, ei kun sä rikkoit, se on noin paha. No, täällä oli niin iso kala päässä, että vapaakin meni rikki. Ainakin vähän tuntui siltä. Ei kai tässä auta muuta kuin tehdä uusi reikä. Uusi reikä ja uudet kujet. Millä voi olla, kun mulla ei jäädyttää ollenkaan? En mä tajua, mun on tää ihan jäässä koko ajan. Käykö tää tuulista enempi? Tai jotain? En tiedä. Mutta nyt vaihdetaan paikkaa. Mulla vähän jää. Mä ajattelin, että jos seuraava paikka voisi olla tuolempana. Olisiko siinä mitään kiitä? Jumaleissa on chemtrails taivaalla. En tiedä näkyykö kuvassa, mutta chemtrails. Onko siellä chemtrail? Jaha, katsotaan mitä täällä on. Mitä sieltä nousee, hei? Mitä sieltä nousee? Kato. Oi, kauhe. Hetkinen, toi on joku harvinaisempi lajike. Niin no, tää Trooppinen juttu. Tää on kato tämmönen trooppinen. Kirkkaat värit ja muut. Pistetään se takaisin tonne äkkiin. Joo, on sen verran pieni sintti, että pistä Niin on. kasvaa. Laitetaan se tonne. Joo, tossa äsken tuli ihan hirveä kalaparvi tuohon kohdalle ja koko ajan sai nostella kalaa, mutta unohdin laittaa kameran päälle. Mitä? Tossa on vielä toi verijälki niistä kaloista. Syötiinkin ne jo raakana tietenkin. Ei vaan. Ei nyppyä ole kyllä tullut. Mutta jää on paksua ja aurinkokin vähän paistelee, niin ei kai tässä mitään. Mitäs kello on tähän aikaan päivästä? Kello on 12:30. Joo. Tää ei oo varmaan mikään maailman paras aika olla kyllä pilkillä. On tää se siinä mielessä hyvä aika olla pilkillä, kun paistaa aurinko. No oo. Joo, kyllä nuo kalat on semmonen sivuseikka tässä hommassa mun mielestä. En tiedä luovutetaanko me tältä päivältä. Ei nyppyä. Kyllä mun puolestani. Niin, ja mä mietin sitä muuten, että seuraavalla kertaa niin täytyisikö ottaa jotain nuotioverkkiä mukaan ja mangaraa. Joo. Ja odotetaan, että tulee lämpeämpi keli. Niin, ehkäpä. Kyllä se jos ihan paikallaan saa 15 astetta pakkasta. Onko nyt niin paljon? En mä tiedä onko enää, mutta silloin kun tultiin niin 14 näytti Kyllä mittari. aurinko naamaa lämmittää ja mulla on ainakin tuolla, kun mä patentoitin tonne takin selkännykseen retkipatjaa toi, niin ei käy sellainen huiku selkää. Joo, se on hyvä. Joo, mutta on tää vähän tämmöstä nyt. Vähän on niinku kylmä olevinansa. Ei ole kyllä ihan mahdottoman jäässä vielä itse, mutta tämä näyttää niinku alkaisi keli vähän harmaantua vielä, niin mä luulen, että pistetään pillit pussiin ja mutta hei, pistä laikkiin, haippaa, mitä kaikkea näitä on. Kommentoi tonne alle, että mikä meni pieleen tällä kertaa pilkkireissulla. Vai onko tää aina tämmöstä? Ei mitään, nähdään seuraavalla videolla. Morjens!